liikkuu omalla vauhdilla hyvässä yhteisymmärryksessä. Luisteluhiihdon terveydellisiä vaikutuksia on seurattu viimeisen 2 vuoden ajan niin Suomessa, Norjassa kuin Länsi-Saksassakin. Yhteisenä toteamuksena on huomattu, että luisteluhiihto aiheuttaa ongelmia, lähinnä pieniä kiputiloja hartioihin, kylkiin ja pakaroihin. Kuitenkin on selvästi todettu, että mitään varsinaista riskiä ei tämä tyyli aiheuta. Kun harjoitellaan tyyliä ja toisaalta myös tehdään lihaskuntoharjoituksia, päästään näistä pikkuvaivoista eroon kokonaan. Lihaksia on kehitettävä kestämään luisteluhiihdon vaatimukset. Ensimmäisenä vahvistamme jalkalihaksia rytmillisellä kyykkyliikkeellä. Luisteluhiihto vaatii aikaisempaa korostuneemmin voimaharjoittelua. Joissakin liikkeissä voidaan käyttää myös levytankoa tehon lisäämiseksi. Harjoittelussa on erityisesti huomioitava lantioseudun liikkuvuus ja voima sekä jalkojen loitontaja- ja lähentäjälihasten vahvistaminen. Voiman lisäksi liike kehittää luisteluhiihdossa tarvittavaa lantion liikkuvuutta. Tempoa nopeuttamalla liike saadaan luistelun omaiseksi. Liike voidaan suorittaa myös parittain. Luisteluhyppelyllä kehitetään kimmoisuutta ja tasapainoa. Rasitusta saadaan lisättyä korokkeen ja lisäpainon avulla. Raaka ylöstyöntö on erinomainen yleisliike. Se vahvistaa reisiä sekä lantion ja keskivartalon lihaksia. Liikkeessä oikea suoritustekniikka on erittäin tärkeää. Vatsalihakset on hiihtäjän aina pidettävä kunnossa. Vinojen vatsalihasten heikkous on osoittautunut suurimmaksi syyksi hiihtäjän selkävikoihin. Tämä liike kehittää lantioseudun lihaksistoa. Liike tulee kuitenkin tehdä leuka rinnassa tai kyynärnojassa, jottei ristiselkä rasitu. Hyvä huomenta-liike vahvistaa selkälihaksia. Painojen kanssa liikkeessä polvet koukistuvat jonkin verran ja selkä on muistettava pitää suorana. Etunojapunnerus on helppo yleisliike ja tehokas käsien ojentajien vahvistamiseksi. Yleisliikkeiden lisäksi on harjoiteltava lajin ja suorituksen omaisesti. Erilaisia vetolaitteita voidaan käyttää tehokkaasti apuna. Liike on tehtävä molemminpuolisena. Liikesuuntaa vaihtaen. Vuorotyöntöluistelua varten vedetään vuorovedoin. Vartalo joustaa hiihdonomaisesti. Lantion lihakset ja reiden loitontajalihakset on oltava kunnossa luisteluhiihdossa. Nilkan koukistajalihakset säären etupuolella kipeytyvät aluksi luisteluhiihdossa, ellei näitä lihaksia etukäteen vahvisteta. Mustekalakumi on hyvä apuväline. Parittain suoritettuna saadaan liikkeisiin vaihtelua ja tehoa. Vuoroin vahvistetaan reiden lähentäjiä ja loitontajia. Mansetti antaa sopivasti lisärasitusta. Voiman lisäksi on kiinnitettävä huomiota erityisesti lantion liikkuvuuteen sekä yleisesti lihasten irtonaisuuteen ja rentouteen. Voimaharjoittelun ohella on voimisteltava ja venyteltävä säännöllisesti. Luistelulauta soveltuu hyvin erikoisharjoitteluna luisteluhiihtoa varten.
Suoritus on hyvin luistelupotkun omainen. Luisteluhiihtoon on kehitetty varsin toimivat kitkapyörättömät rullasukset, joilla on mahdollista harjoitella eri luisteluhiihtotekniikoita. Tasatyöntöluistelu, vuorotyöntöluistelu, luistelupotku, muista harjoitella potkua molempipuolisesti, sekä tasatyöntöluistelu, jossa työntö joka potkulla. Hyvä lihaskuntoharjoittelu totuttaa lihakset luisteluhiihdon rasituksiin ja antaa valmiudet tekniikkojen toteuttamiselle sekä kunto- että kilpahiihdossa. Luistelutekniikka on kilpailuissa nopein ja tehokkain hiihtotapa. Se sopii yhtenä hiihtotekniikan osana myös niille kuntoilijoille, jotka haluavat nauttia hiihdosta entistä monipuolisempana ja mielenkiintoisempana harrastuksena. Tässä tekniikat ja harjoitusohjeet. Siirtykää nykyaikaan. Ja tervetuloa harjoittelemaan luisteluhiihtoa.